askeleita, kun miettii miten hyviä asiat oli eilen. Mä katselen teitä tuota korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Sato mennä luokseen. Hola, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videopari videojen on. Jon Oloksin lokakuun maratoni 29/31. Enää 2 päivää jäljellä. Jee, kiva. Joo. Mä päätin sitten tehdä ihan loveni viitostaan niinku 7, koska ei 8 tuu riittämään. Mä luulin aluksi, että se tulisi, mutta ei. Ei tuu. Joo. Ei 8 päivää oo viikossa päiviä. Mua 7. En ajatellut ihan tarkkaan, mutta... Joo. Mä muutin mieltä, niin mä teenkin sitten 7 jaksoa. Joo. Ulkona sattuu. Näin on. En mä siitä joutunut aille kitutuspenkille. Koska se aika peruttiin. Onneksi ei joutunut toki tutuspenkille, eli mä tarkoitan hammaslääkäriä. Ei oo mun lempipaikka. Mutta pakkohan siellä käydä, mutta ei päässyt, kun se aika peruttiin. Joo. Eilen oli sitten laiskottelupäivä. Että näin on. Ostin sitten toisen Kinderin. Mä ostin paremman Kinderin kalenterin. Meinasin ostaa vielä tikkari joulun kalenterin, mutta en mä sit viittinyt.
Mut joo. Nyt mä olin aloittanut sitten tämän päivän työt. YouTube-työt. Et, joo. Eilen sain todellakin uuden, mikä vanha hajosi, niin mä sain sitten sen tilalle uuden tuolla audio-videolla, eilisessä videolla. Joo. Mutta joo, se on sitten moro. Tule kohti, jos saatat!